No, Tampereen arkkitehtuuri, se semmoinen teollinen perintö, joka täällä näkyy, niin se on ihan hurja arvo, joka niin kuin musta tekee niin kuin Tampereen identiteetin. Mä pidän Frenkeliä kauneimpana osana Tamperetta. Frenkelissä vielä viehättää se teollinen mittakaava, joka 1900-luvun alussa siihen on syntynyt, niin se on itse asiassa mittakaavaltaan äärimmäisen sympaattinen. Noin ehjä teollisuusjugend-kokonaisuus, niin niitä ei Suomessa monta ole, ja Frenkel on jollain tavalla säästynyt. Eli mä pidän sitä semmoisena helmenä, jonka niinku potentiaali semmoisena yhteisenä kaupunkitilan jatkona niin aukeaa nyt tässä seuraavassa suunnitteluvaiheessa.